ihan oikein mukava, se yrittää paljon. Se aina tiedät, se yrittää vähän välillä liikaa. Joo. Mut siis oikein... Eihän se ei ole paha, että yrittää paljon, mutta sitten mitä yrittää, niin se on se olennainen. Joo. Nyt tuli joku Big Brotheri tälle kuvaan. Aina on tuolla hieno kamera, kun se poistaa kaikki kääntelyt ja vääntelyt. Toi varsi. Se on kallis varsi aika kosketussa. Älkää hivelkö Sitä ei saa vemputtaa. Vemputtaa. Heti se innostuu. Osaat sillä lailla peppua. Se on biisi. Anna mennä, ihan onko biisi vaan. Peppua vemputtaa. Miten vemputetaan peppua? Peppua vemputtaa. En mä tiedä, se on biisi. No siitäpä saa sinä vemputetaan. No kun se on ehkä vetkuttaa. No toisaalta Ei vemputtaa. Niin. Mutta miten se vemput, kun minä siis niin kun vemputtamisen käsitän niin kun ihan tämmöisenä liikkeenä, niin miten sä voit peppua sitten vemputtaa? Kuka kaivaa sen videon? Siitä YouTube auki ja... No niin. Vemputetaan sen porukalla. No voisin oikein. Mitä se haetaan? Miten se vemputtaa? Onko sulla joku Veelani täällä? Sä osaat sillä lailla peppua. En mäkään osaa. Sen takia mä halusin tietää, että miten peppua vemputetaan. Joo, just noin. Joo, just noin. Ei mulla ole salasana. Tuntuu, että niin kuin... Muista mun netti. Se on jo luotu. Se on sun netti varmaan. Niillä on varmaan niin löysät pakarat, että ne vaan hyllyää, kun ne laittaa kertaalle liikenteessä. Siis ei se on pakarasta pakarasta ja sitten liikuttaa. Niin se on reeni jo. Ei tää oo se biisi. Onhan! Se on se uusi vemputusbiisi. No jonkun tällainen räpäyttäjä se nyt on. Koska me nimenomaan eilen siitä ollaan Markon kaudella tanssilattialla varmasti käytetty tätä biisiä hyväkseen. Markon kanssa joo, Että vemputtaa puolella. Niin, joo, tai joku vemputti meidän välissä. Kaikista paljon Mutta ei se pakussa oikein pelit. Tulin juuri tupakalta.